kellohan nyt tosiaan alkaa ole 5, että se on Jartsa tässä vaan, terve kaikille. Itsehän olen vielä tässä kotona keittiössä vähän kanankoipia ja lohkoperunoita mättämässä, että ruoka on mulle tärkeämpi kuin miitti. Että hyvää ruokaa, vaikka onkin itse tehty. Ei siinä muuta, pitäkää hauskaa. No Jontte. Aloita mene! No niin, sit lähetä. No mitä vittua? Tulos vähän. Ei vittu. Joo. Kiitti, Eets, ihan vitusti. Että sokaista minut valolle. Ei vittu. Joo. Kiitti, Eets, ihan vitusti. Että sokaista minut valolle. Vittu, siellä on kylmä. Älä. Unarmaa incoming. Ovet lukkuu. On jo. Ikkunat mielellään kiinni. Onerva Aka Kane ei pääse sisälle. Ei myönnetty sisäänpääsyä. Ei osteta mitään. No, mitä? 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 Mikä soittoääni jäbällä on? On. Ei myy itseään. Paljon se maksaa. Vauhti suoraan. Ei paljon. Moro. Humonga euro kostaa. Jeetsi, ois kans sinut tulla vähän myöhemmin. Letkan perällä. Oisit nähnyt ulos jo. Se... Nimi? Esa. Esa? Esa. Jari. Se on mun nimi. Sun nimi. Sokero. Sokero. Joo. Hur mår du idag? Jag mår jättebra. Jättebra. Sista, ja. Ja. Ei jaksa. Eikö se ollut sit siinä?